Kuutosel meni yksi punainen. Joo. Keskellä on yksi katto tähän aukkoon. Vittu mikä mukki. Juha vois keske... Punaisesti yksi punainen vois... Payback is so sweet! Selkeä hyvä! Joo, ok. Mä niinku näin, mut mä ajattelin, että se on päätä pienempi aukko, ettei se ammu siihen. Toi on ampuma-aukko. Kyllä se on niinku päätä. Okay. Tän kokoinen reikä. Siellä kanjonissa on alhaa, siellä on yksi. Osuu, vittu. Saatana. Sekin on jammuttu tuohon. Ai vitsi.